Moikka! Sitten on taas seikkailtu netin ihmeellisessä maailmassa. Tarttuupa tämmönen. Keitettyjä ripsejä. Joo. Antaa nyt porista siinä 5 minuuttia. Otetaankin astian vaihto. Meneeks nää kaikki tähän? Joo, menihän ne. Sitten pannaan mausteet. Siinä on teelusikallinen suolaa ja oreganoa ja paprikaa, puoli teelusikallista mustaa pippuria ja 3 valkosipulin kynttä. Sitten keitetään 10 minuuttia taas. Ja tietenkin kansi päällä. Sitten lisätään reilu desi soijaa. Se on siinä. Ja taas keitetään 10 minuuttia. Aha. Päässyt vähän kuivumaan. Ei se mitään. Ei ole ihan kuivaa vielä. Sitten viimeinen mausto. Piti olla pyrettä, mutta kun ei ole, niin pannaan ketsuppia. Tätä olikin paljon. Niistä pyrettä piti olla ruokalusikallinen ja sinappia ruokalusikallinen. Tää on mamman tekemään, tää on vähän stydiä kamaa. Sopii varmaan hyvin. Ja sitten ruokalusikallinen hunaja. Tää on nyt niinku tää viimeinen glaseeraus. Sitten vaan pyöritellään kaikki sekaisin. Tässähän ei ole mitään, missä olisi varsinaisesti potkua, niin pannaan vähän tabaskoa sekaan. Just joo. Pitihän se arvata. Ja puhtaalle pöytäliinalle, tai ainakin melkein puhtaalle. Veipiripsejä. 1,4 kiloa. Luita. On näissä pikkasen lihaakin. Sitten maisto. Joo. Hei. Tää on mureeta. Ja melko suolasta. Mutta maukasta. Ei olisi tarvinnut siinä alkuvaiheessa keittivedessä olla suolaa ollenkaan. Soijassa on sen verran, että kyllä sekin on riittänyt. Tää on tämmöistä syötävää, että talouspaperia kuluu. Jep. Jääkaapista löytyi kaveriksi perunasalaattia. Varmaan vapusta jäänyt. Ja paahtoleipää. Hyvä välipala tää. Tää oli ihan oikein maukasta. Vaikka ei tässä mitään ihmeempiä mausteita olekaan.
Just. Nämä on näitä elämänmausteita. Olemme ripsejä ainakin aikaisemminkin tehnyt niin, että ensin keittänyt ja sitten pannut uuniin. Niitähän pannaan myös sitten grilliin ottamaan värejä. Aika usein, mitä on seurannut, niin maustetaan tulisesti. Tää ei ole tulisemma, tai siis tää ei ole tulista. Mausteet antaa vaan syvyyttä tuolle lihalle. Tai sitten mä keksin senkin omasta päästä. Tässä nyt on muuta vihannesta kuin tää rusto. Joo. Mutta valmistaa näitä ripsejä millä tavalla tahansa, niin kyllä siihen aikaa saa kulumaan. Tässäkin oli sitä keitin vettä tuossa paistinpannulla vielä sen verran, että ainakin puoli tuntia oli siinä keittymässä kasaan. Ohjeen lisäksi meinaa. Juomana tällä kertaa maito. Ei tämä nyt varsinaisesti ole mikään ilo silmälle, mutta makuun sitäkin parempi. Yllättävän paljon syötävää tämmöisessä kuitenkin. Tää on vähän täyttävää. Jees, box. Tällainen baarin valinta tällä kertaa. Ei muuta kuin seuraavaan videoon. Moikka! Helkkari hyvä, mutta suolaa ei tarvitse olla noin paljon. Sehän vaan janottaa. Onneksi mulla on jano juomaa. Tuolla suunnassa on vesihana. Se on sitten ripsivideon loppukaneetin paikka. Kattokaas mikä tuolla takana hellalla porisee kattilassa. Joopa joo, kaalikeittohan siitä tuli. Laitoin ne loput ripsin lihat tänne. Hetkinen, tässä on puolikas keräkaali, pari porkkanaa, yksi iso sipuli ja lihafondi, yksi semmonen nappula. Eipä tarvinnut lisätä suolaa. Oikein maukasta. Kyllä se niin on, että kaalikeiton viimeistelee siirappi. En ole ennen tehnyt semmoista kaalikeittoa, jossa on possulihaa. Onnistuneen kokkauksen kunniaksi korkkasin tumman karhun. Aion vetää kaikki nämä 2,8% haavia, ei kun kaaliin. Ei kun suuhun. Ei nyt ollut muuta ruisleipää kuin näkkileipää, mutta hyvää tääkin on. Ja juustoa päälle. Tämä maistuu kyllä ihan erilaiselle kuin aikaisemmat mun tekemät kaalikeitot. Eikä se mikään ihme ole, kun tässä on erilaiset aineet. Ne maustetut ripsin lihat antaa tähän ihan toisenlaisen tatsin. Mutta maukasta on. Hyvää ruokahalua mulle. Sopiva ateriakokonaisuus. Moikka!